Skipin tuotteet en pidä minään niitä. Ne joskus flippas mulle se joku jätkät siitä firmasta ja mä silloin päätin, että mä en tuo sitä vitu firmaa ikinä. Jos joku niistä selitti, että hän ottaa 300 penkistä, mutta ei ole mitään todisteita ikinä. Se tuli mulle uhoamaan kisoissa sitten. Väitin se mun valehtelijaksi. Mä sanoin, vittu se mitään 300 penkkaa hiljaa. Jos markkinointi perustuu valheeseen, en mä tiedä mitä nykyään, mutta... Mäkään en väitä, että näillä pääsette kireeseen kuntoon, mutta nää on hyvä ottaa käyttöön, kun dietillä on, niin silloin ne kannattaa ottaa. Megaforce parantaa syövää reuman, no ei kai kukaan niin voi väittää. Se on laitonta väittää muuten, niin ei saa väittää tommosia.